Hyvää huomenta. Piilokarhumarkkina on suvainnut jatkua pörsseissä. Pörssiindeksit majailevat vielä huippujen läheisyydessä, mutta osakepoimijan kokemus nykymarkkinasta voi vaihdella neutraalin ja raivostuttavan mörnimisen välimaastossa. Sijoittaja kuumottaa keskuspankkielvytyksen vähentyminen samaan aikaan, kun Omikron puskee päälle. Goldman Sachsin laskelmien mukaan tänä vuonna 5 osaketta on vastannut 35% SP 500 tuottoja. Ne ovat Apple, Microsoft, Alphabet, Nvidia ja Tesla. Tämä kuvaa hyvin, miten isot körmyt vievät markkinaa ja muiden osakkeiden liikkeellä ei ole niin väliä. Lyhyellä välillä osakkeiden liikkeessä voi olla paljon sattumavaraisuutta, mutta myös pitkässä juoksussa osakkeiden tuottoja selittää yleensä kourallinen voittajafirmoja. Se tekee tästä laista niin vaikeaa, mutta myös kiehtovan osakepoimijan kannalta. Teknoindeksin Nasdaqin osakkeista vain kolmannes kelluu enää päälle 200 päivän liukuvan keskiarvonsa, vaikka indeksi on lähes kaikkien aikojen huipuissa edelleen. Suurimmalla osalla osakkeita ei ole kyydissä mukavaa. Meemistonkseiksi muuttuneet syvän arvon osakkeet GameStop ja AMC kuvaavat hyvin, miten pörssin paikoitellen kuplaista tunnelmista on sihissyt ilmaa ulos jo kauemman aikaa. Molempien osakkeet ovat kehittyneet kesästä lähtien vähemmän rakettimaisesti. Tämä kuvaa melko hyvin markkinan ääripäiden riskinottohalukkuutta ja kykyä. Perjantaina saatiin Yhdysvalloista uutta inflaatiodataa, mikä osui onneksi odotuksiin. Nyt nousupaine alkaa näkyä asumisen kustannuksissa, jotka ovatkin tahmeampaa inflaatiosorttia. Reaalikorko, eli ohjauskoron ja inflaation erotus, on painunut yhtä negatiiviseksi kuin 70-luvun inflaation myrskyssä. Tässä mielessä koronastopaineet pysyvät hyvinkin pinnalla. Vastaavasti euroalueella Bloombergin kasaaman ekonomist-konsensuksen mukaan inflaation huippu olisi jäänyt taaksepäin ja pian mörnitään taas tutussa ja turvallisessa alle 2% maastossa. Muistutan jälleen, että nousumarkkinat harvoin tyrehtyvät heti koron nostoihin, mikäli talous vaan pauhaa siinä vahvana. Toki myöhemmin niille tuppaa käymään huonosti. Marianella oli tänään makrossa juttua keskuspankkien korkopäätöksistä tällä viikolla, kannattaa vilkaista. Arvo-osakkeiden suhteellinen arvostus kasvuyhtiöihin on ollut viimeksi yhtä alhaalla teknokuplassa. Tiedän, että osakkeiden kategorisoiminen on aina vähän keinotekoista, mutta kyllähän se jotain markkinasta kertoo, että ne halvat mörniät ovat nyt poikkeuksellisen halpoja verrattuna niiden kasvaviin vastinpareihin. Mielettömästä vertailusta puheen ollen on pakko jakaa tämä viinin ystäville. Fine Wine-indeksi on tuottanut osakkeita paremmin 80-luvulta alkaen, mutta viimeiset 10 vuotta osakkeet ovat tarjonneet muhkeampaa tuottoa. Ehkäpä viini on silti tehty nautittavaksi, siinä missä osakkeiden kyydissä on yleensä idea istua pitkään. Viini on parempaa lasissa kuin pullossa. Seuraavaksi ilmainen ja yksinkertainen vinkki sijoittamiseen. Hyvä katsoja, millä toivottavasti pääset parempiin tuottoihin ajan saatossa. Eräs twiittaja nosti tämän laatuyhtiöiden sijoittavan rahaston Fundsmithin kuvaajan eteeni. Viesti on ytimekäs. Eri toimialoilla on suuria eroja kannattavuudessa. Nyt puhun kannattavuudesta sijoitetun pääoman tuoton kautta. Pitkässä juoksussa osakesijoittajan tuotot alkavat näyttämään salkussa majailevien yhtiöiden saamilta tuotoilta. Kuten sanotaan, että koirat näyttävät omistajiltaan, niin salkku näyttää siellä majailevilta yhtiöiltä. Dramaattinen huomio on, että hyvillä toimialoilla on tendenssi pysyä hyvinä, huonot toimialat pysyvät huonoina. Piste. Lääkefirmat, kuluttajabrändit ja softa generoivat hyviä tuottolukemia. Energia ja ruoka huonoja. Totta kai yhtiötasolla voi olla eroja ja hyvinä vuosina huonotkin firmat voi tehdä hetken aikaa erinomaista tuottoa, mutta pitkässä juoksussa sijoittajan elämä on stressittömämpää paremmilla toimialoilla. Jos aikaa on rajallisesti, lähtisin ainakin itse kaivamaan salkun kandidaatteja noilta paremmilta aloilta ensin. Totta kai on myös hyvä huomioida, että joskus toimialojen luonne voi myös muuttua. Esimerkiksi lentoala on ollut sijoittajille hyvin heikosti tuottava, koska raju kilpailu syö kannattavuuden. Tämä on ollut tietysti asiakkaille hyvä juttu. Ennen koronakriisiä Yhdysvalloissa ala konsolidoitui niin, että kannattavuudet parantuivat. Tai autoala on toinen esimerkki. Sijoittajille se on ollut hirveä tähän asti, mutta jos Tesla härkien proisonit osuvat sinne päinkään, voi alasta tulla oikein rahanlyömiskone ainakin muutamalle sähköautovekkulille. Aika näyttää. Puhutaan tällä videolla pörssien arvostuksesta Buffett-indikaattorin ja tuoreen tutkimuksen vinkkelistä. Pörssit ovat kokeneet oikean alkuräjähdysmäisen nousun uudelle tasolle, mutta osin ymmärrettävin perustein. Tai sitten olemme jossain megakuplassa. Kiitän tässä vaiheessa videon katsomisesta. Muista laittaa peukkoa ylös ja kommentoida, jos sopit jotain uutta ja viihdyit. Osakkeen arvostuksella on väliä. Jos ostaa osaketta kovin kalliilla, jää omat tuotot todennäköisesti heikoksi. Jos ostaa laadukasta yhtiötä halvalla, seuraa siitä todennäköisesti tuntuva lompakon paisuminen. Pörssien arvostusta voi katsoa monella tapaa. Eräs mittari, mitä olen aina välillä vilautellut näillä videoilla, on ns. Buffett-indikaattori, eli pörssin koko markkina-arvon suhde bruttokansantuotteeseen. Pörssin koko markkina-arvo on yhtä kuin kaikkien siellä listattujen firmojen yhteenlaskettu arvo. Bruttokansantuote, mutkat suoraksi vetää mittaa, paljonko talous pukkaa ulos tavaroita ja palveluita yleensä vuoden aikajänteellä.
BKT voi myös laskea ihmisten ja yritysten tulojen kautta. Jos hyväksymme todeksi väittämän, että yritykset operoivat ja tekevät tuloksensa reaalitaloudesta, voimme todeta BKT:n ja markkina-arvojen vertaamisen mielekkääksi puuhaksi. Yrityksethän repivät voittoina tietyn siivun BKT:stä itselleen ja toisaalta niiden tulosten kasvunopeus on hyvinkin sidottu BKT:hen yleisesti ottaen. Törmäsin mielenkiintoisen tutkimusartikkelin aiheesta ja jaan siitä muutamia havaintoja kanssasi, hyvä katsoja. Kuten saatatte kuvaajasta huomata, pörssiosakkeita ei ole koskaan arvostettu näin avokätisesti suhteessa BKT:hen. Tutkimuspaperi on otsikoitu osuvasti The Big Bang suomeksi, eeppisesti alkuräjähdys, tai sitten se viittaa siihen TV-sarjaan. Yhtä kaikki 1980-luvulta alkanut osakkeiden räjähdysmäinen paisuminen on silmiinpistävää. Tutkijoiden data pörssi- ja markkina-arvosta kulkee vuoteen 1870 asti. Aineistona on 17 maata, muun muassa Yhdysvallat ja Suomi mukaan lukien. Käytännössä ensimmäistä 100 vuotta pörssin suhde BKT:hen on mörnyt paikallaan, ollen yleensä reilusti alle 50%. Häkellyttävää on, että tuolta ajalta pörssien kollektiivinen arvonnousu on tullut lähes yksinomaan uusien osakkeiden luomisen kautta. Uusia osakkeitahan syntyy pörssiin, kun yhtiöt tekevät osakeanteja jo pörssissä hengaillessaan tai listautuvat pörssin osakeannilla. Tämä huomio on kyllä sopusoituneen oman käsitykseni kanssa siitä, että osakkeiden tuotot noilta ajoilta ovat pitkälti tulleet osingoista. Siinä missä itse osakkeet lähinnä mörnivät pitkässä juoksussa satunnaisia ralleja lukuun ottamatta. Kuten tästä kuvaajasta näkee, vasta 1980-luvun jälkeen osakkeiden voimakas arvonnousu on ollut ratkaisevassa roolissa pörssien arvoa paisuttamassa. Tätä ennen pörssien kollektiivinen arvo on noussut suunnilleen samaa tai heikompaakin vauhtia BKT:n kanssa. Mistä tämä pörssien räjähdys oikein juontaa? Pörssituottojen luonne on muuttunut täysin. Monelle varmasti valahtaa ensimmäisenä mieleen, että hetkinen, korot ovat laskeneet voimakkaasti sitten 80-luvun. Kenties osakkeista maksetaan sen takia enemmän kuin muualta ei saa tuottoa. Tutkijoiden mukaan osakkeiden riskipreemio, eli kansankielisesti korvaus siitä, että joutuu ottamaan riskiä enemmän kuin turvallisissa velkakirjoissa, ei ole kauheasti surkastunut. Itse asiassa se on ehkä jopa paisunut, vaikka turvalliset korot ovat laskeneet. Tässä tarkastelussa aikajänne on rajattu vuoteen 2015, joten todennäköisesti viime vuosina riskipreemio on kyllä laihtunut rutkasti. Tutkijoiden mielestä korkojen lasku on vaikuttanut sen sijaan pörssiyhtiöiden kannattavuuteen, sillä veloista maksettavat korkomenot ovat surkastuneet isosti. Toisin sanoen, matalat korot ovat buffaneet tuloksia, mistä sijoittajat tietysti tykkäävät. Samoin yritysverojen lasku globaalilla tasolla on auttanut yhtiöitä pitämään isomman osan rahoista itsellään, paisuttaen sijoittajan hekumoivaa alaviivaa. Merkittävin tekijä on yritysten suuremmat tulokset. Näyttää siltä, että listatut pörssiyhtiöt ovat pystyneet imaisemaan muiden talouden toimijoiden, kuten listaamattomien yhtiöiden, selkänahasta itselleen isommat voitot. Niiden kannattavuus on parantunut huikeasti. Jos suljetaan vuokrat pois, pääomatulojen osuus BKT:stä on itse asiassa pysynyt melko vakaana. Tämä viittaisi siihen, että työntekijöiden pienentynyt kakkupala BKT:stä ei selitä pörssiyhtiöiden kannattavuuden nousua. Sijoittajien hilpeämpi asenne maksaa osakkeista enemmän niiden parantuneeseen kannattavuuteen kuin odotuksiin tulevaisuuden tuloskasvusta uumoilevat tutkijat. Mikään muu pääomatulojen muoto ei ole pystynyt kasvamaan yhtä vikkelästi viime vuosikymmeninä. Elämme siis historiallisen myönteistä aikakautta pörssien kannalta ja ei ole ihme miksi osakkeet ovat olleet niin hyvä omaisuusluokka omistaa. Kuten kävin aiemmin syksyllä vartissa läpi, toistaiseksi ei näy merkkejä siitä, että pörssiyhtiöiden kannattavuus olisi palaamassa pitkän aikavälin keskiarvon tasolle. Sijoittajillehan se olisi katastrofi. Kannattavuudet vaikuttavat olevan rakenteellisesti paremmalla tolalla toistaiseksi. Toisaalta sijoittajan kannattaa tiedostaa, että jos korot nousisi, niin saattaahan se velka maksaa joskus jotain. Yritysveroissa painetta vaikuttaa olevan enemmän ylöspäin globaalisti kuin alaspäin. Ehkä oleellista on myös tiedostaa, että vaikka pörssien arvostus suhteessa BKT on noussut supersuotuisesti viime vuosikymmenet, niiden arvo heiluu edelleen voimakkaasti. Yritysten voittojen osuus BKT:stä ei voi kasvaa loputtomasti, tai muuten nähdään nälkiintynyt kansa heinätankojen kanssa pörssiyhtiöiden pääkonttoreiden ovilla vaatimassa leipää. Täten ei ole kovin rohkea ajatus sanoa ääneen, että pörssien menon luulisi rauhoittuvan tulevaisuudessa, jahka tuloskasvun maksiminopeus alkaa lähestymään hidasta BKT:n kasvua, plus osakekohtaisia tuloksia ruokkiva omia osakkeiden ostot siihen päälle vielä. Ehkä näin kun indeksit huitelee ennätyslukemissa edelleen, on hyvä tosiaan muistuttaa, että aiemmin pörssien arvostus suhteessa BKT on ollut myös huomattavasti matalampi, mutta eikä ole mitään kiven hakattua sääntöä, etteikö joskus voitaisiin käydä koukkasemassa hakemassa vauhtia vähän alempaa. Index.fistä löytyy tänään Marinen Makron lisäksi pelisektorista juttua. Sehän oli viime vuoden kuuma sektori, mutta tämän vuoden mörniä ja arvostustasot ovat pääosin laskeneet. Sen lisäksi SRVstä yhtiöpäivitys uusimpien sähellysten myötä. Kiitän videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.